Joo, päivää ja katsotaanpa tässä vähän näitä juttuja nyt, mitä on tullut tuossa hankittu, niin tässä on nyt tämä Deeperin tämä venekiinike. Ja katsotaan tätä sitten tarkemmin erikseen, kun minä tämän laittelin ja venneeseen. Sillä suohan sitten laajan yli laitettua sillä, että se pystyy hyvin sillä kaikuhommia tekemään. Tässä on nyt tämä laakku, minä sen Kiinan laakku tosiaan sen tilasin, niin nyt on kunnon laakku ja siinä on ensimmäisenä tuossa roikkuu tuo vaaka ja tässä on sitten haakastu on tämä, niin nää, niin tässä on se laakussa on itsessään mukana tullut 4 pakkia plus tässä pikku tiellä on sitten vielä yksi rasia. Tässä on kaikki rasiat mukana. Ja siinä on niinku koko arsenaalin nyt sun mukka. Tää voi ottaa aina sitten tietylle reisulle, jos lähtee tiettyä kalainen yksittäisen paki. Kaikki on mukana. Tuolta mulla löytyy pihit. Diipperi. Tuommoinen tuota suoja. Tai tuo on se pienyys kanssa, niitä on kahta, mulla on toinen on punaisen värinen, että se näkyy niinku erot, josten pimmeessä vili. Ja sitten siinä on 2 sivutaskua vielä kummallakin puolen, mihin saa kansa tavaroita, mitä nyt onkin mukana aina ja näin liikkeesti. Tää tosi kätevä ja niinku minä halusin, että mulla on tämä systeemi näin, että ne on tämmöisissä rasioissa, että ne ei ole missään. Se pitää sitten, jos olisi pakki, niin helvetin iso pakki olla. Kun mulla on tätä, näitä vieheitä kuitenkin niin sen verran on, että se on paljon helpompi tämmöisissä niin kuljettuja. Näissä pystyy sietämään nämä lokerot, niin sitten jokaiselle viehelle oman kokonsa siellä semmoisilla palikoilla, muovijutuilla. Katsotaan tuosta Jiki katsas tuossa. Ja tässä mitä nyt on tullut uusia jikejä, niin näitä Wish Hunter TT tämmönen on hankkinut lisse. Siitä löytyy tuommoista keltaista ja mustia, tuolla piässä vähän punaista. Tämä TT oli tosiaan, niin tämä on ollut tähän mennessä niin tehokkaan. Tämä vihreä on tähän mennessä ollut tehokkaan väri. Vihreä sävyyn. Näitä on tässä 2 kokkoa. Pienempätä ja isompata teetä. Sitten löytyy tätä keltaista. Tuota löytyy tuommoista väriä. Yksi tuommoinen on. Sitten löytyy sieltä jasnaria tämmöstä pienempätä. Sitten on tässä niin kansa uusia hankintoja, niin katsokaapas. Huisnareja. Elikkä nämä on mikroikejä. Näytetään sitten tällä on kansa sitten. Mikroikejä. Tuommoisia löytyy. 2 eri sävyä uusia. Sieltä löytyy kansa sitten pienempätä osastoa. Ja tuolla löytyy sitten vertikaalia. Noita mulla on 2 sävyä. Noita pitää hommata sitten tätä sävyä. Tätä niinku tämmöstä vihreä. Vähän niinku Fire Tiger tavallaan. Tuolta löytyy sitten digipäätä. Mikrojikille löytyy. Sitten 5 grammasia on. Tässä on 8 grammasia. 8 grammasia päätä. Tuolla on 10 grammasia. Ja tuossa on muutama 7-grammanen, niin siellä on sitten 20, 30 ja 35 grammasia. Ja nuo on sitten noille vertikaaleille. Tuossa on muutama sitten tuollainen matojiki. Matojiki.
sitten löytyy sieltä näitä Mikadot. Mä oon melkein kaikki Mikadon jikejä mulla. Tää on kyllä toiminut. On toiminut loistavasti. Mutta näillä lähdetään sitten ensi kerran koettelemaan tuossa varsin, niin siellä kun käymään siellä sillankuppassa ja siellä hyvillä paikoilla, niin siellä koetellaan taas uusia jikejä, että miten ne pelittää. Mutta ei mitään. Semmoisilla systeemillä tuossa mennään eteenpäin ja katsotaan sitten jossain vaiheessa tarkemmin tuota viehekatsasta kokonaisuudessa, että mitä kaikkea sitä tuota repusta löytyy. Mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin. Täältä tähän.